Ekumenia tarkoittaa kristittyjen yhteyttä. Kristittyjen yhteys on erittäin tärkeä asia. Jeesus rukoilee tämän asian puolesta vielä jättäessään jäähyväisiään. Hän rukoilee taivaallista isäänsä ja pyytää sekä omien oppilaidensa että meidän seuraavien sukupolvien kristittyjen puolesta, että he kaikki olisivat yhtä, niin kuin sinä, Isä, olet minussa ja minä sinussa, että hekin meissä olisivat, niin että maailma uskoisi, että sinä olet minut lähettänyt. Miten kristittyjen yhteys on mahdollista tässä yhä enemmän pirstoutuvassa kristikunnassa? Vastaus löytyy vain vähän tätä rukousta edeltävästä jakeesta. Siinä Jeesus rukoilee: pyhitä heidät totuudessa, sinun sanasi on totuus. Kristittyjen yhteys on mahdollista vain Raamatun totuudessa pysyen. Aina kun palaamme tälle yhteiselle perustalle, löydämme myös veljemme ja sisaremme.